Welcome to the Con Vision. We're in a mission to interview our guest, you know, with the best. Tänään meillä on Pial, räppäri, artisti, a.k.a. Janne Hyttinen, a.k.a. Jahja Kajak, kertoo omasta elämän haasteistaan ja musiikkiurastaan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tervetuloa Con Visioniin. Tämä mun show nimi on Con Vision. Joo. Älä kysy miksi. Mä ajattelin, että se kuulostaa hyvältä. You can't be super with the con vision, but don't be stupid following superstition. Oh, se on kyllä hyvä. Se freestyle. Kiitos. Mä sanoin sulle, että jos keksit jotain freestyliä, niin vois pistää sen niin kuin mun intro. Joo. Pitää kyllä vaihtaa. Mä otan ton tosta äänilaidon. Joo. Eli tänään mulla on vieraana rakas ystävä Janne, a.k.a. Jahja Hyttinen. Mitä kuuluu? Pelkkää hyvää. Että, piti ihan kahteen kertaan sanoa pelkkää, koska on tapahtunut elämässä mukavia käänteitä, mitkä on saanut semmoisen niin tietyn suolan taas leipää. Ja siinä on kuitenkin sitä hengellistä hiivaa annettu, niin se alkaa kasvaa. Mm. Että, en tiedä, mihin loppua näkyykö ollenkaan, että ja onko taivasta rajana ollenkaan sille semmoiselle niin kuin hyvälle ololle, mikä luoja on siunannut tässä näin viime vuosina ja sitä tässä niin kuin oikeastaan sitten ollaan levittämässä muillekin, että mitä kukka voi tehdä muuta kuin tuoksua, jos se saa vaan ravinteita. Mä tykkään puhua sun kanssa, koska sä käytät tosi paljon tollaisia runollista kieltä, sille, että se kuvannollista kieltä. Et se tekee jotenkin paljon mielenkiintoisemmaksi keskustelun ylipäätään. Joo, kyllä. En tiedä, se on varmaan, en tiedä mistä johtuu, että voi olla, että on lukenut paljon runoutta ja lapsena paljon kirjoja ja tarinoita ja muita. Josta tuli mieleen, että ensimmäinen tarinakasetti, mikä mä sain ukilta joskus lapsena, oli Joosefin tarina. Okei. Okay. Että sen mä muistan, kun eilisen päivän, että mä kuuntelin sitä, että sieltä ne tuli ne profeetan tarinat silleen lapsen. Mä muistan vielä, kun oli toi kirjastossa oli niitä, että se kirjoi. Joo. Ja sitten oli silleen, kun kuulet tämän äänen. Joo, mä muistan. Ja sitten mä niin kuin Robin Hoodia ja mitä. Robin Hoodia, Star Warsia ja niin edelleen. Siis mä olin siellä aina kuuntelemassa Star Warsia, tietysti. Mä olin niin kikseissä siitä. Ja en mä sitten älysiksi mä kaikkea siitä, mutta oli tosi. Tietysti. Ja nykyään meillä iloisia, vaikka me nähdään kuinka paljon videoita ja actionia, ollaan tietysti, jotenkin meidän tuntoaistit on niin turrotettu. Onko se oikea sana? No se on just se, että saat niin paljon sitä informaatiota ja kaiken maailman niin kuin ärsykkeitä, että sä et enää osaa erottaa niitä korkeita piikkejä, kun niitä piikkejä tulee, niin ei tule enää harvassa, vaan tulee silleen niin tasaisesti, että tiheesti. Niin. Sen takia pitäisi mun mielestä löytää sellaisia mekanismeja, missä me nollataan nämä periaatteessa. Kyllä. Piikit, niin sitten pystytään taas arvostamaan niitä piikkejä. Just näin. Ja sitä on niin kuin hyvä oikeastaan. Mä voisin heittää niin kuin kaikille semmoiseksi pieneksi oljenkorreksi. Niin koittaa päivässä edes yksi hetki. Rukoukset on yleensä semmoisia, mutta niin kuin muutenkin vaikka aloittaa päivä tai lopettaa päivä semmoiseen hiljaisuuteen. Mm. Että niin kuin ei ota koko päivää ympäriinsä sitä, että sulla on televisio päällä ja radio päällä ja kännykkä sängyllä ja niin kuin, että sä oot koko ajan somessa tai jossain niin kuin tavoiteltavissa, vaan että niin kuin antaa itselleenkin myöskin sitä hengitystä. Mm. Että kyllä se on ihan se paikka, missä sä niin kuin oikeastaan pääset vasta todellisesti niin kuin orastamaan. Että sieltä niin kuin alkaa tulla niitä ajatuksia, mitä sussa on ja mitä sä oot kelloillut. Käsittelee jotenkin tunteet ja ajatukset loppuun asti, jotenkin pistää niin, kyllä. Loppuun asti. Tai sitten voi olla semmoista sekamelskaakin, että niinku on ihan 1001 asia, mitä pyörii päässä ja niinku tulee kaiken maailman kommenttiraitaa siellä ja bla bla bla. Sekin on shaitaani niinku yksi keinoista, että jos se ihminen on treenannut itteensä semmoiseen niinku mielenhallintaan, niin se voi olla aika kaoottista. Et toiset niinku ihmiset, kun ne mökille käymään, niin saattaa seota siellä mökillä ollessaan, kun siellä ei ole mitään. Mikä niin kuin veisi pois siitä sen olemisen ihanasta keveydestä, että se voi olla ihan kokemus, semmoinen niin kuin sirkusralli, että siellä lentelee niitä sun näitä keloja ja ihan jotain kauheuksiakin välillä saattaa tulla mieleen. Että mä oon sen ymmärtänyt, että shaitaani tekee sitä ihmisille, että se haluaa pilata päiviä ja yrittää saada ihmisen depressioon, että se muistaisi Allahia. Mm.
Mun mielestä myös sekin, että jos on paperi ja kynä ja kirjoittaa ajatukset, kun tulee joskus tosi paljon sekin ideoita. Sekin on meditatiivista. Se on tosi niin kuin terapeuttista tietyllä tapaa. Kyllä. Ja mulla on tosi paljon niin kuin kyniä ja papereita kaikkialla tai vihkoja. Sitten mä, niin kuin jos mä herään aamulla, sitten mä kirjoitan vaan, että okei, nyt mun pitää tehdä nämä kolme asiaa. Sitten mä kirjoitan ne vaan järjestyksessä, niin jotenkin se saa niin paljon... Se saa jotain aikaiseksi musta, että okei, kyllä, mun pitää tehdä nää kolme. Ja urheilu toimii myöskin semmoisena meditatiivisena, koska jos harjoittelee kävelyä tai lenkkeilyä, niin monesti saa silloin niinku sen semmoisen jatkuvan tasaisen temmon avulla, niin pääsee jonkunlaisiin ratkaisuihinkin jossain keloissa, mitä on saattanut jäädä vähän niinku puolitiehen. Mun mielestä kävely on niin aliarvostettu nykyään. Joo. Ja niin kuin jengi varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla tehdään ihan niin vähän. Kiire. On niin kiire paikasta toiseen, ettei enää osata pysyä vähän niin kuin tahdissa. Koska kävelyssähän on se just niin kuin buddhalainen tapa, on kävelymeditaatio. Ja sitä pidetään niin kuin tosi semmoisena, niin kuin, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin semmoisena, että just se avaa sulle ratkaisun avaimia. Mm. Että sä harjoit semmoisia kävelymeditaatioharjoituksia ja niin. Alitajunnassa jotenkin asiat yhdistyy ja sitten sä sille, aah, tämän voi tehdä näinkin tai niin just, niin just. Kyllä. Lenkki ja niin. Mä oon itse huomannut kanssa, että urheilu, se antaa jotenkin semmoisen tosi clear vision sellaisen, että okei. Ja sitten se on vähän samanlainen, urheilussa on tietynlainen samanlainen yhtymäkohta taivaaseen, että urheilun ympäröity inhottavilla asioilla, mutta sitten se sisältää sen suloisuuden. Niin urheilu saattaa tuntua inhottavalta aluksi, raskaalta, mutta sitten kun sä oot urheilu, niin sen jälkeistä tilaa ei pysty selittämään ihmisille. Se on ja sun pitää käydä ne vaikeat asiat läpi, jotta sä saat sen. Joo. Kyllä. Siinä on profetaalisuutta kyllä urheilussa, että sen takia just profetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niin hän sitä pitikin yllä, että pitää niin kuin ottaa joku urheiluharrastus elämäänsä, mikä sitten niin kuin jatkuu koko elämän läpi. Pitäisi olla joku, jota jatkuvasti pitää yllä, että ei saa poikkaista niitä. Ja tämä nyt on sitten helppo sanoa kuin tehdä. Että mullakin on vähän jäänyt tässä niin kuin, viime vuosina vähän noin urheilut vähemmälle, mutta kyllä mä tykkään kävellä ja pyöräillä ja semmoista harjoittaa. Venyttely on kanssa aika kova, niin kuin jooga-meditaatio, mitä jotkut tekee. Jooga-tyyppistä. Joo, mutta onneksi meillä on tämä rukous, mikä on niin meditatiivinen, että siinä saa veny ja paukku, että varsinkin jos pysyy pidempään näissä rukousasennoissa. Niin, ja sitten musta tuntuu, että monet me tehdään niitä rukousasentoja väärin. Et siinä on logiikka niissä tietyissä asennoissa ja sitten painopisteitä, että mä oon niin kuin lähiaikoina miettinyt siihen, että kun sä seisot, että missä se painopiste pitäisi olla, jotta se tuntuu semmoinen pieni rento venytys, semmoinen rento venytys. Tiedät, semmoinen, että sä huomaat, että asiat liikkuu, se veri liikkuu, se hengitys liikkuu, ja sitten hengitys tulee, se syvä hengitys, tiedät, että se, eikä semmoista nopeat hengitystä tästä. Joo, kyllä. Ja mä olen lisännyt zikirin sitä itse asiassa. Zikir on sellainen, ne jotka ei tiedä, niin se on sellainen rukousmuistumismeditaatiotyyppinen tietyllä tapaa. Ja siinä pitää olla enemmänkin ajatusta myös mukana, että okei, siinä vaikka kiitetään Jumalaa tai ollaan kiitollisia tai ylistetään Jumalaa ja sitten pitää miettiä asioita. Tai mä tykkään sitoa asioita siihen, niin kuin mä tykkään sitoa vaikka, että okei, mä oon niin kuin tai mä oon kiitollinen siitä, että mä oon terve esimerkiksi, ja sitten asiat menee hyvin, ja vaatteita, ihan pienikin asia tai iso asia, tietysti. Toi on tosi hyvä, toi kiitollisuusmeditaatio, että sä alat vaikka mielessäsi laskemaan kaikkia asioita, mitä sä oot saanut, ja tää on hyvä tehdä iltaisin. Ja toinen on anteeksiannon meditaatio. Iltaisin niin kuin käydä läpi vaikka mielessä, jos on ollut päivällä jotain semmoisia konflikteja tai muuta, niin pyytää anteeksi tai antaa anteeksi, jos on tullut väärin kohdelluksi tai kaltoin kohdelluksi. Sitten tulee kevyt olo. Joo. Sä et kanna mitään taakkaa, sä et kanna mitään vihamielisyyttä, sä et kanna mitään... Se on osa taivaallisuutta, se on niin kuin taivaallisuutta tässä maan päällä, että sä pystyt olemaan niin kuin orjana vaan luojalle ja kaikki muu on semmoista niin kuin hötöä, millä ei ole sen suurempaa merkitystä sulle muuta kuin se, että ne annetaan sulle testeinä tai sitten annetaan sulle palkintoina, jolloin sä oot joko kärsivällinen testeissä tai kiitollinen palkinnoissa. Et siinä on niinku kaksi semmoista
tapaa elää, että ne molemmat kulkee käsi kädessä, että ilman toista ei ole toista, koska me ei pystytä elämään semmoista niin sanotusti hapankala-elämää, että meidät on vedetty jo silleen siivuiksi ja sitten me vaan niin kuin maataan tässä näin, niin kuin, ei ensin enää sätkitä. Niin kuin, että me voidaan elää proaktiivisesti, me on niin, reaktiivisesti. Niin. Kyllä. Mutta tämä oli ihan mielenkiintoinen tämmöinen alkukeskustelu, mutta ehkä, mä tykkään itse niinku puhun näistä asioista ja mä tiedän, että on varmasti moni ihmisiä, jotka ei niinku usko hengellisyyteen niinku ihan samalla tavalla, mutta tiedätkö, jokainen saa tehdä mitä ne haluaa, tiedätkö, ja toi on semmoinen, minkä Jumala on antanut meille vapauden, tiedätkö, on vapaa tahto just siinä varten. Että me ollaan niinku erilaisia hedelmiä, että ei kaikki ole omenoita eikä kaikki ole banaaneita, että niinku meitä on monenlaisia, mutta silti me kasvetaan puista. Me ollaan jotenkin yhdessä tässä todellisuudessa, vaikka me ei haluttaisi, tietysti. Niin. Tai silleen, että me ei haluta olla Donald Trumpin kanssa samassa todellisuudessa, mutta me ollaan silti, tietysti. Tämä on sama todellisuus. Me jaetaan tätä samaa todellisuutta. Joo, kyllä. Niin ehkä tuossa sama se puu on tietyllä tavalla se todellisuus, mikä niinku, jokainen joutuu niinku, olla yhteydessä kuitenkin. Kyllä. Mutta hei, kerro vähän sun historiasta, että sä... Sulla on niin kuin ollut aikamoinen räppiura ja ylipäätänsä artistina, runoilija. Joo. Ja räppii ja sitten myös on tullut tätä uskonnollista ja hengellistä puolta tähän, että tässä on niin kuin monta sellaista isoa asiaa, mutta kuka sä oot, mistä sä oot niin kuin lähtöisin, kotoisin ja miten sä inspiroidut, niin kerro vähän sun tarinaa. Mun mielestä se on tosi mielenkiintoista tietää, että miten joku on löytänyt oman tiensä tai itse juttuunsa tai etsii. No mä synnyin vuonna 76 ja mä olin vähän niin kuin matkalla A-sta paikkaan B. Oliko ostoa noin sanoa? Voi varmaan joo. Niin äiti tiputti sitten matkalla joutui Imatralla synnyttämään meikäläisen ja siinä heti alkuvuosina jo, kun olin kasvanut semmoiseen niin kuin varhaisteini-ikään. Niin mut oli kasvatettu erittäin vahvasti pentekostalle, eli helluntai-kristillisyyteen, ja käytiin aina kokouksessa lapsesta saakka ja lasten leireille. Ja oli tosiaan niin kuin se Jumalan palvominen ja seurakuntayhteisöllisyys oli tärkeä asia, että me käytiin niin kuin just tosiaan katsomassa muita nuoria leireillä, ja sitten vietettiin vanhempien kanssa yhdessä seurakuntien kokoussaleissa. Ja siellä sitten tavattiin myöskin sitten meidän ensimmäinen meidän bändiyhtyeen Zebrolistiksi porukatkin tavattiin siinä mielessä, että me oltiin Roopen kanssa, meidän mun serkku Kinnusen Roope, hänen kanssaan me vietettiin aika paljon lapsuudessa aikaa yhdessä. Meidän vanhemmat oli molemmat, sekä isät että äidit olivat veljeksiä ja siskoja. Mm-hmm. Eli meidän mutsit oli siskoja ja meidän faijat oli veljeksiä, mun isäpuoli siis ja Roopen isä oli veljeksiä, sitten tuli vietettyä paljon yhdessä niin kuin kaiken maailman juttuja. Ja sitten tavattiin Matti Pentikään, joka on kolmas Zebrolistiksi bändistä, tavattiin niin kuin uskonnollisilla festareilla tuolla Tampereella. Ja siellä sitten oltiin yhteisillä leireillä ja heti saman tien alkoi meissä iskeessä, että kun me kiinnostuttiin rap-musiikista sitä kautta, että Roope sai hengellistä räppiä. Sen äiti osti joululahjaksi yhden semmoisen kasetin, missä oli kristillinen räppibiisi. Se oli semmoinen fonisti, semmoinen kuin Phil Driscoll-niminen fonisti. Ja silloin oli semmoinen Christmas rap. Nice. Että sitten joulusaumaa vähän se, jos tämä tulee joulun jälkeen, niin me oltiin tässä jouluaikana nyt. Muistatko vielä sen biisin? Tai... No vähän se. Okay, no. Mutta anyway, se oli niitä semmoisia ensimmäisiä kokemuksia niin kuin räpistä, ja sitten mulla oli semmoinen kokemus myöskin koulun leirillä, missä mä olin ihan yksinään niin kuin meidän porukoista, että siellä ei ollut näitä mun kavereita ja serkkuja mukana, niin mä kuulin Beastie Boysia, yhden friendin, joka asui myöskin Katajanokalla, missä Roope asui, niin se oli samalta huudilta niin yksi kaipa, niin sillä oli räppiä mukana. Ja... Kasvoit sä niin kuin ihan stadissa? Joo, siis mä asuttiin heti melkein alusta saakka, että mä olin pari ensimmäistä vuotta, mä asuin Joensuussa, Uki ja mummi hoivissa.
Ja sen takia sä tunnet stadin, niin mulla on jotain niitä stadikuvia, niin sä oot silleen, aah mä tiedän, mistä toi on, mä oon silleen, okei. Se on hauska, hauska. Stadin kasvatti sun. Miten sitä niin kuin jää mielimuistiin, tota niin. Mutta, tai siis kuvamuistiin. Niin. Mutta tota niin, niin tosiaan niin siinä heti alkuvuosina, niin kun me oltiin yhdessä hengaantu, niin tuli vahvasti se esille, että me halutaan tehdä yhdessä musaa. Ja, ja sitten ruvettiin tekemään evankeliointimusaa, eli ruvettiin vääntää räppiä sillä tavalla, niin kuin, että mentiin Roopen kanssa jonkun pastorin mukana sitten tota niin, niin, kompassitasolle tai johonkin kouluun tai, tai tota niin, niin, Espan torille, Espan tota niin, tuonne puistoon, Espo-puistoon. Mm. Oli yksi keikka meillä sitten 300 tämmöisessä evankeliointitilaisuudessa. Ja meillä oli, niin kuin, me oltiin semmoinen niin kuin pieni puppet show. Mm. 3 nuorta kundia tota niin, koittaa imitoida sitten Jeesuksen kristinkuoleman sanoman viejää ja tota niin, olla siellä niin kuin semmoisena pikku mini-apostoleina ja tota niin, sitä me siinä harjoitettiin oma aikamme ja sitten tota niin, alkoi tulla se aikuisikä vastaan ja kaikki oli omissa kuvioissa. Mä olin lukiossa ja mulla oli lukiossa paljon ystäviä, ketkä ei ollut kristittyjä ja mä jouduin heidän kanssa niin kuin face the fact, että niin kuin, mikä on Raamattu, että mikä on se, niin kuin, onko se Jumalan sana täysin vai onko siellä ihmisen kosketusta ja ihmisen töhdystä ja tämmöistä. Niin kuin mä jouduin tosi paljon debatoimaan ja En pärjännyt siinä debatoinnissa, koska mulle ei riittänyt paukut. Mä en ollut vielä opiskellut mun uskontoa tarpeeksi hyvästi, että mulla oli vaan sitä semmoista lapsen uskoa. Ja sitten myös sekin, että varmaan niinku tämä modernisaatio, enemmän ihmiset oli agnostikkoja ja uskot, niinku, no siis kyllä mäkin uskotaan tieteeseen jossain määrin, mutta semmoinen alettiin halveksua uskontoa. Ja joo, joo, kyllä. Niin, ja se oli mielenkiintoista olla niinku semmoisessa yksinäisenä, ei sutena, mutta yksinäisenä lampaana erilaisten eliöiden joukossa, mitkä tota, niin ei puhunut samaa kieltä ja joutui sitten niin kuin vähän kameleonttina silleen, vähän niin kuin jopa välillä kompromissaamaankin niitä omia arvoja. Ja tota, niin se oli mielenkiintoista, että en niin kuin pyörinyt vaan pelkästään niissä kristillisissä ympyröissä. Ja se, niin kuin, se on tietyllä tapaa niin kuin helpompaa tällaisena niin kuin erilaisena suomalaisena, tiedätkö, ihan värinä. Niin kuin, että okei, ne on erilaisia, ne uskoo ihan Allahiin ja profettoihin ja what not. Se on jotenkin helpompaa olla muslimina tai uskovaisena tällaisena erikoisena, eksoottisena niin kuin eliönä, kun taas sä näytät samanlaiselta kuin ne samanlaiset tavat ja niin edelleen, ja silti sä oot erilainen. Tämä on niin vähän, niin. Se ehkä voi olla hankalempaa ehkä tietyllä tapaa. Mä en kelannut tuota tolleen, mutta et niinku, kyllä mä oon aina tuntenut itteni sillä tavalla, että mä oon vähän niin kuin against the grain tai against the flow. Joo. Että tota, niin, mut et on me eri jyvistä tehty kuin toiset. Ja siinä on ollut mielenkiintoista, että mulle opetettiin heti se, että ne on akanoita, ketkä on pakanoita. Ja niiden joidenkin päässä on vielä lakanoita. Ja jotkut niistä palvelee saatanoita. Joo, eli sitten kävit paljon, muistatko millaisia ne debaatit oli siellä koulussa? Oliko ne vaan ihan välitunnilla? Siis meillä oli homous debaatti, onko Jumala olemassa debaatti, mitäs muuta. Meillä oli siis koulutunneilla oli niin kuin tämmöisiä järjestettyjä debaatteja. Ja tota, niin, siis ihan oikea debaatti, ei sellaista välitunnilla? Ei, vaan siis silleen tunnilla. Okei, nice. Noit puuttuu nykyään, varmaan ei ole hirveästi koulussa, niin. Jos mä oikein ymmärrän. Mutta tota, niin siitä maailmasta niin tosiaan mä sitten nappasin itselleni uusia ystäviä ja tota, niiden kanssa sitten tuli hengattua ja käytyy räppibileissä ja me saatiin sitten keikkoja myöskin räppibileisiin, niin kuin perusräppibileisiin tota niin, niin Helsingissä ja Tampereella, missä oli nämä oikeastaan sen ajan koulukunnat. Että tota, old school hip-hop oli jo vähän niin kuin seisahtunut paikoille, että se oli jäänyt niin kuin siihen 80-lukuun ja 90-luvulla alkoi tulla uusia jannuja ja tota niin, niin jotkut niistä 80-luvun tyypeistä järjesti vielä bileitä, mutta aika nopeasti se alkoi niin kuin mennä siihen, että se niin kuin uutta tulta, kun alkoi tulla siinä puolessa välissä 90-lukuun, niin sitä ei pystynyt pysäyttämään sen 2000-luvun vaihteessa, kun tuli tämä buumi. Niin silloin me vielä tunnettiin, niin kuin kaikki artistit tunsi toisensa siinä tota, niin 90-luvun puolella. Mm.
mutta kun 2000-luku lähti rullaamaan, niin siinä vaiheessa ei enää pystynyt pitää niin kuin laskuun päällä, että kuinka monta bändiä on Suomessa ja, ja muuta. Että se oli siinä vaiheessa, siinä alkuvaiheessa, että tosiaan niin kuin se oli niin kuin kahden käden laskettavissa suurin piirtein, mitä me tiedettiin, että on olemassa bändejä. Että saattoihan tietysti jotain sellaisia kotirottia olla, ketkä vääntää kotona homeboy-tyylillä räppiä, mutta ei julkaise niitä ollenkaan. Että. Mä haluan vielä palaa vähän sen, että millaiset oli räppikuviot Suomessa siihen aikaan? Että oliks... Siellä oli sellaisia niin kuin, underground-bileitä jossain tehtaissa. Tampereella oli esimerkiksi sellaiset bileet, missä oli me, Front Page, Nuera ja Olari Posse. Eli jos tiedät Olari Posse, niin... Mä en hirveästi seuraa niin kuin ylipäätänsä. Joo. Mä tiedän vaan aika mainstream-juttui. Okei. Okay. Mut siis mä en tai siis mulla ja musiikilla on tosi outo. Olari Possessa oli S ja totani toi Raimo. Raimo, että jotain näitä tämmöisiä. Mä oon jotain lueskellut vähän sen niistä. Ja totani siellä oli sitten, me vedettiin Jeesuksen tähden niminen biisi ja Jesus Man biisi ja jengi tuli sanoa mulle siitä, että pitääkö sitä Jeesusta jauhaa koko toinen sana siellä täällä. Että niinku, sitten mä olin silleen, totta, että onko se niinku, että se sai mut vielä niinku silleen kelailee, että se on niinku kirosana ihmisille, kun niitä ärsyttää koko ajan, kun sitä jauhaa ja jauhaa. Ja tota, niin mä sitten otin sen ihan neuvosta vaariin ja meillä muuttukin sitten meininki niiden 90-luvun alun systeemien jälkeen siinä 96 vuonna. Mä synnyin 92. Shout out to 92. Oho. Jyväskylässä. 95 tota niin. Rupes tulee tämmösiä biisejä kuin Spring ja Escape from the Planet of Apes oli biisin nimet, mitkä me tehtiin siinä tota niin ensimmäiset Saberolistics biisit. Ja tota niin sitä enemmän me oltiin TBG ja TBC. Sitä aikaisemmin True Brothers Crew ja True Brother Gospelos oli niin kuin ne, mistä ne kääntyi ja sitten loppujen lopuksi kääntyi. Mistä toi nimi Sebrelos? Sebrelistiksi tulee just tuosta True Brother Gospelos hommasta, että Christ Laden Brothers oli tota niin se, niin kuin se idea sille, eli Kristustäyteiset veljet. Onko tota muut ton yhtyeen kaverit vieläkin tosi uskonnollisia? Ei ole. Onko ne silleen, niin kuin, ne kuitenkin uskoa vai onko se usko lähtenyt? Se on niin kuin vaihtunut ihan täysin tämmöisen ateismiin toisella ja toisella on vähän semmoista, niin kuin, että pidetään auki kaikki. Että, niin kuin, Ja kolmannesta tuli muslimi. Niin. Tämä menee aika niin kuin raju suuntaan, jos miettii. Joo. Mutta ihan mielenkiintoista. Se on hyvä se niin kuin puu. Meidän puu, niin... Mutta kuitenkin teillä on niinku hyvät välit ja te kunnioitatte toisiin. Kyllä. Että ainakin mä kunnioitan ainakin omasta puolestani. Että että kyllä mäkin uskon, että se on toissuuntaista, mutta tietysti ei pysty aina kaikista asioista sieltä keskustelemaan ilman, että siitä tulee jonkunlaista pientä säröä. Se on elämää. Ja mun mielestä ehkä pitää löytää, että miten siitä pystyy puhumaan. Se on vähän niin kuin sellaista... kamppailu, kun painii esimerkiksi, niin pitää löytää silleen, että okei, miten mä pystyn, niin kuin, miten siitä pystyy painiin silleen fiksusti, että siinä on jotain järkeä. Että molemmat saa siitä jotain irti, eikä vaan riko toinen toista. Niin. Se on ehkä se kauneus siinä. Joo. Että miten pitäisi puhua siitä. Mutta anyway, puhuttiin siitä, niin kuin, okei, Suomessa oli jotain räppäreitä, teillä oli paljon bileitä. Millaista räppiä sä kuuntelit? Että ketä oli niin kuin sun, sä puhut noista... Beastie Boy tai joku tämmöinen. Beastie Boy, siellä oli eka biisi, mutta en mä niitä kuunnellut sit sillä tavalla paljon. Että enemmänkin mä kuuntelin sitä kristillistä räppiä oikeastaan tuli alkuvuosina kuunneltua. Sitten ensimmäisiä mainstream-räppi-artisteja, mitä sitten tuli kuunneltua, niin oli Souls of Mischief, oli alkupääjuttu ja Casual, koko Hieroglyphicsin niin kuin porukka. Ja sitten samaan aikaan oli tietysti De La Soul ja Black Sheep oli kans kova ja KRS-One oli kova. Tupakkikin oli kehissä kuunneltu ja sitten jossain vaiheessa tuli kuunneltu enemmän sitten West Coast Underground meininki, eli Project Blood niminen semmoinen paikka
jos oot kuullut koskaan. En oo. Se on vähän niin kuin nuorisotalo kautta monitoimikeskus, missä vedetään freestyle kerran viikossa torstaisin ja ovet on auki MC:lle ja maksat pari euroa, niin pääset sisään räppäämään ja sitten jengi buuaa. Kaikki on MC:tä talossa, ketkä katsoo sua. Kaikki on MC:tä. Siellä on rinki ulkopuolella, ketkä ei mene sisälle, ne vätlää ulkopuolella sitä mestaa. Saattaa olla 30-40-50 tyyppiä siinä ringissä valehtelematta about semmosia niin kuin muutamia kymmeniä vähintään. Ja sitten siellä sisällä on parisen sataa tyyppiä, ketkä kaikki on MC:tä ja huutaa silleen niin kuin buu, jos et sä osaa räppää. Ja sitten antaa sulle checkää, jos niin kuin... Niin ja toi on varmaan niin kuin, toi on just sitä, että make it or break it. Tiedätkö, sä meet sinne, niin. Hullu paine. Siellä kävi Eminemit ottamassa turpaa ja siellä kävi Big Pun, Fat Joe. Fat Joe, joo. Niin. Mä heti mietin Fat Joe, joo. Fat Joe, se on vähän aikaa pistänyt. Siellä ei oikein kunnioitettu hirveästi sitä, että kiroillaan. Okei, okay. Sun pitää olla niinku verbaalisesti lahjakas. Joo. Ja mä tykkään siitä. Niillä oli, se alkoi siitä, että niillä oli semmoinen kahvila, minkä omisti semmoinen pariskunta Elleissä. Ja tämä oli siis myöskin Elleissä, että oli niinku lähellä Green Showta, tämä Inglewoodissa tämä. Inglewood in the house. Inglewood. Niin tämä paikka, mikä oli tämä kahvila, mistä mä olin kertomassa, niin oli semmoinen kuin Good Life Cafe. Ja ne oli vähän semmoisia hengellisiä kaifoja, ne ei hyväksynyt ollenkaan kiroilua. Ja siellä se alkoi, että siellä niinku just kristittyä räppäreitä kävi, koska niillä oli semmoinen fiilis, että nyt me löydettiin paikka, missä niinku voi käydä vähän shinaa mainstream-tyypeillekin, että niinku voidaan vähän kehittää. Et siellä kävi kaikenlaista muslimeja, kristittyjä ja agnostikkoja ja ateisteja ja kaiken maailman niinku gangsta-tyyppejä. Mutta kaikkien piti vääntää sille ilman kiroilua. Mikä tai... niinku tekee siitä niin paljon vaikeamman. Joo. Niinku... Ei voi sanoa, vaan sanoa vähän suomeksi sama sana, koska ei saisi käyttää sanaa niinku. Miksi tulee niinku eiku. Eiku niinku sinku. Mä oon niinku sitä, mä oon niinku tätä. Joo, mutta tosiaan se oli sitä aikaa ja sieltä sitten alkoi löytää me tavattiin, käytiin itse Jenkeissäkin itse asiassa, käytiin siellä Pratchett Polosissa myöskin esiintymässä. Aha, te kävitte siellä. Ja. Käytiin siellä 98 ja se oli sellainen niinku reissu meille, että tavattiin paljon meidän sen ajan mentoreita tai meidän ihastuksen kohteita. Ei nyt viitsi sanoa idoleita, mutta semmoisia, niinku, mitä me vaikuttajia melkein fanaattisesti fiilisteltiin ja oltiin, nautittiin studiossa pari biisiä, mitkä julkaistiin myöskin sitten meidän Poor Local Poetry-nimisellä levyllä, Murmur Recordings, nimisellä levyllä, mikä on meidän poikien kollektiivi, bändikollektiivi, missä on Evil Stöö, nykyinen Evil Stöö, Tommi ja Mind Man, nykyinen Rosvo Sheriff ja sitten Sebrolistiksi oli se. Ja Harri I Wear Olin oli kolmas Gaifa meidän lisäksi. Ja käytiin tosiaan siellä ja käytiin Ranskassakin yhdellä keikkarundilla ja tavattiin siellä kanssa ranskalaisia MC:itä, mä tein heidän kanssaan siellä yhden semmoinen tekijä. Onko vaikea puhua niiden kanssa, kun ne puhuu varmaan vaan ranskaa? Ei, kyllä ne puhuu englantia. Joo, ehkä räppiskenessä ne puhuu englantia enemmän. Niin. Mä veikkaan. Mutta se oli semmoinen, että päästiin vähän ulkomaillekin ja päästiin katsomaan meininkiä ja saatiin sitä omaa uskoa siihen omaan juttuun. Et kun meni läpi muillekin se suomalainen hip-hop, niin kai se menee suomalaisellekin läpi sitten. Et tuli se semmoinen tietynlainen oman arvon tunne. Ja siinä se vaikutti siltä, että se hengellisyys alkoi jäämään vähemmän ja vähemmän taka-alalle siitä semmoisesta hip-hopin skenaariosta. Että hip-hop tuli siihen keskiöön ja uskonto jäi taakse ja se hengellisyys jäi niihin lyriikoihin. Et meillä lyriikat pikkuhiljaa lähti sit kristillisestä paasaamisesta poispäin sinne semmoiseen filosofiseen itsensä tutkiskeluun. Ja se oli sitä itsensä tutkiskelua oikeastaan loppuvaiheeseen asti, siihen asti kun me lopetettiin hetkeksi aikaa Sebrolistiksi bändi silloin 2011 niin kun mä tulin muslimiksi, niin pistettiin niin sanotusti vähän niin kuin palikat jäähän vähäksi aikaa. Ja ne herätettiin eloon sitten tuossa, kun mä tulin uudestaan rappigameihin takaisin. 2000...
mikä se oli? Nyt tästä näin 3 vuotta. 16, niin, se 16 varmaan. Joo. Mm. Niin tota niin, niin silloin tuli semmoinen keikkatarjous sitten, että tota niin, niin saadaan pojat uudestaan taas niin kuin lavojen kautta yhteistyöhön. Ja tota niin, niin sillä tavalla sitten kävikin, että nyt ollaan taas vähän semmoisella niin kuin hiljaisella liekillä, mutta kuitenkin ollaan nähty poikien kanssa taas niin kuin, ja katsotaan, mitä tästä tulee, tuleeko tästä mitään vai onko tämä meidän semmoinen nostalgiahaiku, mikä jää vaan soimaan meille mieleen, että no ainakin vedettiin pari keikkaa ja ei, mutta siis te olette olleet niinku isoja vaikuttajia niinku niin tuossa suomalaisessa niinku rappiskenessä. Ja joo, ja siis mä uskon, että tota, niin, niin se on enemmänkin ne, ketkä tietää, niin ne tietää. Ja ne, ketkä on niin kuin mainstreamin musiikin asiantuntijoita tai kuulijoita, niin ne ei ehkä tietyllä tavalla noteeraa meitä semmoisena, mutta sitten tietyt porukat taas noteeraa. Niin, että, niin kuin, ja ne on yleensä semmoiset intelligenssit niin kuin tämmöiset tota, niin, niin, levyjä myyvät artistit, niin, niin tota, ne on, niitä pidetään tietyllä tavalla niin kuin niinä pioneereina, ja onhan he omalla tavallaan ovatkin. Mutta että niin kuin niillä on ehkä vähän erilainen touch. Niillä on eri juttu, että sanotaan näin, että massoille menevä musiikki. Ja semmoiselle bile-musiikki. Niin, ja semmoinen vähän niin kuin, että siinä on aggressioa ja siinä on semmoista tietynlaista niin kuin mihin nuoret voi samaistua. Mä itse huomaan sen, että ei ihmisiä nykypäivänä kiinnosta paljon hengellisyys, kunnes ne tulee siihen ikään. Mm, se on semmoinen ikäkysymys tietyllä tavalla. Joo, että niin kuin on paljon nuoria, kenellä on etsikkoaika siinä niin kuin ennen 20. Mutta sitten jos uskonnot on huonossa valossa, niin ei nuoret lähde edes niin kuin testaamaan mitään uskontoja. Ellei joku tapaa joku hyvä friendin tai nää netissä jotain, kun ne itse searchaa siellä, niin metskailee menee. Että on tosi siisti nähdä jotain tämmöisiä uusia bloggari-youtubettaja-tyyppejä, jotka ottaa näitä muslimivideoita. Kun jengi laittaa niille silleen sinne niitä linkkejä, niin sitten jengi tsekkailee niitä, niin tosi paljon jengi varmaan tulee muslimeiksi sitä kautta, että ne itse niinku vaan hiffaa sen, että oman etsinnän kautta netistä niin löytää semmoisia niinku samaistumisen kohteita. Mutta tota niin, niin tosi paljon porukkaa vaan niinku dokaa. Ja tosi se paljon on jengi, helppoa niinku se on se niinku biletyskulttuuri ja se kaikki tämä ympäristö, niin kun sut opetetaan niinku heti yläasteella käyttää huumeita tai alkoholia, niin se on surullista. Toivottavasti ei koulussa, mutta niin kuin oppitunneilla, mutta ehkä enemmänkin se kulttuuri tai semmoinen. Niin no viikonloppuun, muistan itse, kun mä olin nuori, niin se oli ihan perusläppä, että kun viikonloppu tulee, niin siitä tota, niin sitä otetaan kuuminta kiveä ja sitten heitetään siihen vettä sitten, tota, niin, niin läpällä aina viikoittain sitten aamu aloitetaan maanantaina. No mitäs tuli vedettyä? Tuli vedettyä ainakin koppakassiin. Koppakassi, mikä se on? En mä tiedä, kerro sä mulle. No koppa on niinku tää. Mut sitten kassi, mä en tiedä minkä merkki ne bisse on kassi, mutta tota, joo. Ehkä se oli aikoinaan joku merkki, I don't know. Mä keksin uuden merkin. Carlsbergi, kassi on Carlsbergi. Okei, okay, näin. Mut siis nykyään kuitenkin statistiikka. Toivoleikkaa. Joo. Toi ei mun mielestä liittynyt mihinkään. Joo, ihan sama. Tää on ihan hauskaa, tiedätkö? Se on entertainment. Mä näytän sulle, että sä saat päättää, että sä haluat leikkaamassa. Mut siis ylipäätänsä kuitenkin, mitä pitää sanoa nykynuorista, on silleen, että teini niin kuin synnytys on vähentynyt huomattavasti. Okay. Ja sen juominen on vähentynyt huomattavasti. Niin just. Mut musta tuntuu, että muuten marihuanan polttaminen on niin kuin lisääntynyt jonkun verran. Mä en nyt muista tarkalleen numeroita, mutta se on vaarallinen, koska sitten tulee psykooseja. Jengillä on niin kuin mä itse sain psykoosin marihuanasta. Okay. Et siitä mä kärsin 10 vuotta. Mm. Ja ei ollut vaan pelkästään marihuana, vaan myöskin asiat, mitä mä tein, oli syntiä. Mm. Ja synnillä mä nyt tarkoitan jotain, niin kuin, mikä toi hypokriittinen sana on. Se on asioita, mitä sä teet, mikä sä tunnet itse, että se on väärin. Sä itse tiedät, että se on väärin, mutta sä teet sitä sen takia, että sä et vaan pysty, koska sun kaverit tekee ja se painostaa sua tekee sitä. Mm. Tai sitten sulla on vaan jostain kumman syystä tullut joku tapa, mikä tota, niin, niin, juurtuu suhun tekemisen kautta, mutta se tuntuu aluksi väärältä. Mm. Että sulla on fitra, joka sanoo, että ei, mutta silti sä teet sitä ja häpeet sitä asiaa. Ja sitten jossain vaiheessa siitä tulee ihan normaalius. Mm. Ja sitten sä oot jo niin sanotusti koukussa,
Ja kun sä yrität päästä siitä irti, niin alkaakin taistelu. Ja se on niin kuin, että psykoosi voi tulla semmoisestakin, että sä nappaat jotain semmoista ainetta, mikä avaa sun tai herkistää synapseja tai, tai tota niin, niin herkistää sua vaikka enemmän herkkyydelle. Kun sä oot vielä herkkä ihminen muutenkin, niin jos sä vielä herkkää ihmistä herkistät, niin se voi mennä palasiksi. Että niin kuin ihmisen mieli on tosi, tosi pienestä kiinni, se voi napsahtaa. Ja tota, niin sen mä huomasin, että mulla kävi niin, että mä napsahdin tosiaan niin kuin roimalla kaupalla. Että, tota... Mitä tarkoittaa psykoosi sille, että miten... Niin kuin... Siis mä ymmärrän sen, että se on mielenterveys niin kuin asia. Sanotaan niin kuin paniikkihäiriöitä, mielellisiä tällaisia häiriötekijöitä, että mä kuulen ääniä, mä näen halluja. Millaisia sä näet esimerkiksi? Pystytkö sä antaa esimerkiksi? Mulla kävi semmoinen tempaus, että nämä ei ollut huumeiden niin kuin, käytön aikana, vaan nämä tapahtui siinä aikana, kun mä olin nukkumatta 2 viikkoa. Mikä? Se vaan tuli. Että mä en sano unta 2 viikkoa, se vaan tuli yhtäkkiä. Mun meni poikki yhden ihmisen kanssa ja mä menin siitä ihan paniikkiin. Mä heräsin aamuna päänsärkyä ripuliin ja mä olin nähnyt unen, missä mut pistetään vangiksi kartanoon ja sen jälkeen mulle tulee ihan semmoinen zooni päälle, että mä kirjoitan semmoisia noita riimejä, semmoisia niin kuin, että luon lihan päälle luun, laitan nahan sille suun, tommoista meininkiä, autopillään, mitä se on, en tiedä. Ja tämmöisiä niin kuin korttipakkajuttuja ja kaikkea tämmöistä, tämmöisiä riimejä, mitkä liittyy korttipakkoihin ja tota niin, siis noita magic voodoo-osastoa, se semmoista niin kuin. Ja rupesin piirtelemään semmoisia kummallisia piirustuksia ja sitten loppujen lopuksi mä päädyin keikalle Joensuun, josta mulla oli 3 päivää matkaa takaisin Helsinkiin, kun mä hyppäsin 2 kertaa junasta. Niin kuin... Mä luulin, että mä oon juutalainen, joka viedään Natsi-Saksaan. Että se pamahti mulle päälle se psykoosi siellä Joensuussa, kun mulla oli keikka. Ja mä luulin, että mä oon vainottu, jota etsitään. Ja tuo on tosi paha, että jos niin kuin periaatteessa jos sä uskot jonkun asian olevan jotain, niin silloin niin iso, silloin niin iso merkitys, koska jos mä uskon, että tämä on esimerkiksi myrkky, niin ja se, sit, voi olla, ja että... se placebo-efekti, mitä siinä tapahtuu, että mä voin oikeasti alkaa niin kuin tekemään sellaisia oireita, ja sitten mun fysiologiaa voi alkaa pettää sen takia, kyllä. Se kokee sen niin voimakkaasti, sen mielen... Niin kuin... Mutta mulla oli siis tähän liittyi niin kuin se, että vaan että mulla sellainen tunne oli päällä. Mä tulin sieltä Joensuusta loppujen lopuksi 2 kertaa junasta hypänneenä ja niin roskiksessa nukkuneena. Mä nukuin hiekkalaatikossa Jyväskylässä. Mä olen vielä 2 minuuttia tossa, niin joo. Saadaan seuraava. Yes. Niin niin sitten siinä samaisena keväänä mä näin, kun sorsa lentää altaaseen kirjaston vieressä Tapiolossa. Ja sitten mä katson uudestaan poispäin. Se sorsa ei ollut siinä, mutta se lensi uudestaan siihen samaan paikkaan. Oh my days. Toi varmaan niin, niin kuin... Eli deja vu Matrixista. Matrixin deja vu. Ja semmoisia oli 2 kappaletta. Et niinku yksi oli semmoinen, että kerkeen vielä kertoa, niin mä olin Hietsussa ottamassa arskaa tai vaan fiilistelee yksinään oloa. Ja sinne tuli pari lasta heittelee frisbeitä tai tämmöistä 2. Ja sitten mä katsoin heitä ja sitten mä katsoin poispäin ja katsoin uudestaan, niin se oli yhtäkkiä pariskunta, jotka oli backpackereita Euroopasta. Ja sitten toi 3. kerta, mikä oli tämmöinen samanlainen niin kuin harha silmä illusion. Oli mä tulin sieltä junalla sieltä Joensuun reissusta niin Helsinkiin, niin mä kovaa ääneen julistin vaan jotain semmoista, niin kuin, että olen rakkauden nimissä, olen kaikkien värien nimissä, olen kaikkien korttien nimissä, olen jotain mä niin kuin selitin jotain manifestia niin kuin ulos ääneen. Ja sitten siellä oli semmoinen kaljupäinen tyyppi siellä niin toisessa päässä junaa, ja mä selitin sitä hänelle, koska mä luulin, että se on agentti. Sitten kun se nousi ylös, niin se olikin nainen. Ja oli hiukset päässä. Eli se oli silloin yhtäkkiä niin kuin se oli muuttunut toiseksi henkilöksi. Tollaisia niin kuin deja vuit. Sä muistat kuitenkin noin deja vuit aika hyvin.
Mä olin ihan normaali tilassa, kun mä en ollut päihteiden käyttäjä siinä vaiheessa elämää. Okay. Mä jätin niin kuin marihuonan siinä vaiheessa, että mulla tuli paniikkihäiriöitä sen takia. Ja mä menin ihan lukkoon ja mä menin ihan silleen niin kuin semmoiseen niin kuin doomy state of mind, eli mua vaan kuumotti. Mm. Mä jätin sen päihteiden käytön ja sitten mä kuitenkin jatkoin alkoholin käyttöä siinä. Ja aina mulla on niin kuin sanotaan tämmöinen tuurijuoppa, eli mä vedin puoli vuotta urheilen ja saunoin ja avantoa käydessä ja meditoiden ja muuta tämmöistä hengellistä harjoitusta harjoittain ennen kuin mä islamin löydin. Mm. Mulla oli myöskin hengellisiä harjoituksia, mä meditoin ja kaikkea muuta niin kuin siihen kipuun ja suruun ja särkyyn. Mm. Koitin saada lohtua. Mm. Niin sitten aina kesät meni sitten taas niin kuin hömpötelleen, kun nuo keikat on kesäsi ja niin kuin muuta. Ja kesä muutenkin on silleen, niin kuin, talvi on vähän surullinen aika tietyllä tavalla. Ja yksinäinen aika. Joo. Ja sitten mulla oli monesti se, että se, niin kuin, se pämppääminen alkoi siinä, jos mun meni poikki jonkun ihmisen kanssa. Tai jotain, jos mun niin kuin, muuttui elämä yksinäiseksi elämäksi, niin sitten niin kuin, mä menin sitten taas niihin baarikuvioihin ihan senkin takia vaan, että mä niin kuin, tapaisin sitten taas seuraavan kohteen, kehen niin kuin, sitten kenen rakastua tai jotain tämmöistä, että se niin kuin oli semmoista vähän semmoista surkuhupaisaa toimintaa, mutta tosiaan tähän aikaan niin mä en harjoittanut mitään tämmöistä toimintaa, että mulla oli ihan täysin niin kuin puhtaat sävelet vielä, että mä päätin olevani askeetikko. Mm. Että mä, niin kuin, mä kävin saunassa ja avannossa ja uimassa ja mä paastosin. Millaista paastoa sä teit? Nestepaastoja. Joo. Ja mun meni poikki tämän ihmisen kanssa ja mä siitä niinku sit romahduin ja mä päätin siitä, että mä en niinku halua ketään muuta ihmistä mun elämää silti siihen sen heti sen jälkeen, että mä yritän vaan tässä niinku tsemppailla. Mm. Tämän psykoosin oireet, mitkä sitten taas liittyy tähän niinku kannabiksen käyttöön, niin mä koen sen, että ihmiset pitäisi niin kuin vaan hiffata se, että jos se tuntuu väärältä, niin sitä ei kannata jatkaa. Et niin kuin mäkään en jatkanut sitä, mutta se oli jo damage was done. Mm. Eli siinä ei vaadittu kuin vaan se, että mulle tuli joku tämmöinen unettomuusjakso, missä ihminen joutuu myöskin vähän samanlaiseen tilaan kuin periaatteessa niin kuin noidat tai jotkut shamanit, ketkä tekee sitä semmoista, niin kuin, että ne vetää itsensä äärimmäisyystiloihin. Mm. Se voi olla, että unettomuus on yksi, tai sitten toiset on tämmöiset askeetikot kautta joogit, ketkä ei syö mitään, ja ne on tosi tiukoissa. Ja tässä tullaan sitten uskonnollisia ihmisiä, että profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja hänen sahavat, niin he eli todella, todella deepia, ja silti ne pystyi handlaamaan sen. Mm. Koska heillä oli se Jumalan siunaus ja se Jumalan turva siinä, että vaikka he joutuivat niin kuin varmasti olemaan aika niin kuin hallusinaatioidenkin, äärirajoilla. Niin kuin Cheek sanoi, äärirajoilla. Niin. Ei ehkä sitä, mutta äärirajoilla, että jotkut kuoli siinä vierellä, niin kuin Khadija ja Radiallahan ja muitakin kaipoja siinä vierellä, menehty nälkää ja muuta ja tämmöistä, niin toi sama tuo unettomuusmeininki, niin sekin oli semmoinen tietynlainen, että sit sä menet semmoisen tietynlaiseen zoneen, joka on sunlainen zone, minkälainen ihminen sä oot siinä hetkessä. Se reflektoi sua. Että jos mulla oli tää tämmönen kristillisyystausta, missä me niinku uskotaan, että Jeesus on kuollut kautta, että on semmoista niinku juutalaisuusvainomeininkiä, että meitä on vainottu aina, juutalaisilla on itsessään se. Ja tästä en tiedä, mutta mä oon kuullut, että mulla olisi juutalaisverta. Allahu a'lam, luoja tietää. Mutta jos mussa olisi, niin jos se olisi nostanut mussa esiin sitä geeniä, sitä tietoista geeniä, mikä on siellä piilossa, että mulla on sitä pelkoa, että mua vainotaan ja yritetään viedä Natsi-Saksan leirille, koska mä olin ihan varma, että mut viedään Natsi-Saksan leirille. Mä näin sielun silmin, että niin kun roskakuski heitti roskiin tuolla Jyväskylässä, kun mä olin siellä yön vietin, niin mä näin vaan, että siinä niin kun viedään ihmisruumiita. Roskakuski tulee hakemaan ihmisruumiita roskiksesta, mitkä on viety sitten, ne ollaan bussilasteittain tullut Jyväskylästä sinne torille niitä juutalaisia ja niitä viedään niin kuin
Oliko se vasta myöhemmin, että sä ymmärsit, että okei, toi oli vaan roskia? Vai miten sä ymmärsit? Siis mä, siinä hetkessä oli niin vahva, niin se oli vahva juutalaisuus tota niin, niin skenaario päällä, että tota niin, niin mä en osannut nähdä sit mitään muuta kuin vaan sen. Mm. Ja sit mulla oli semmosia tietynlaisia, niin kuin, tää on siis tätä tarinaa, mä voisin kertoa tätä tunnin, että tässä olisi kaiken maailman yksityiskohtia, mitkä niin kuin todisti mulle sitä tarinaa. Mm. Mä tapasin yhden semmosen Itävallassa tulleen miehen, jolla oli talvella pelkästään vaan tämmönen, mikä tää on tää, hihaton liivi päällä, teepaita alla, pakkasella, niin kuin, hän tulee vastaan mua vastaan Jyväskylässä, ja hän oli yksityiskoneella. Hän sanoi näin mulle, että hän on yksityiskoneella tullut, ja hän tuli hakemaan erästä henkilöä Itävaltaan. Sitten mä olin lähdössä sen kanssa sinne, mutta mä en löytänyt sitä enää sen jälkeen, kun hän sanoi, että meet yhteen paikkaan, minkä mä nyt kerron sulle sen paikan, meet sinne, niin mä tuun hakemaan sut sieltä myöhemmin. Mm. Ja mä menin sinne paikkaan, ja hän ei koskaan tullut. No, toi niin kuin, et käydä tollainen kokemus läpi. Niin, että mä olisin lähtenyt Itävaltaan jonkun tyypin messiin sen takia vaan, että mulle tuli sellainen pakottava tarve lähteä mukaan. Mm. Mutta tiedätkö, toi on semmoinen asia myös, niin kuin psykologit sanoo, että et ihmisiä pystytään manipuloimaan tosi hyvin. Niin. Silleen, että jos sä teet tietyt äänet, tietyt tunteet ja tällaiset, niin. Jos ne istuu yhteen ja tietty fiilis, niin sit sä teet just sen. Joo. Se on semmoinen joku, niin kuin, mä oon kuunnellut jotain podcasteja tästä asiasta, että jotkut sellaiset mind tricksters, tiedätkö, jotka niin kertoo, niin ne sanoo, että se on vaan semmoista temppua, että jos sä pystyt tietyn hajun, tunteen ja jotkut asiat yhteen, jos sä pistät, niin sit sä voit oikeasti manipuloida ihmisen uskomaan tai saamaan sellaisen tarpeen, että hei, mun pitäisi tehdä jotain. Just näin. Ja sit varsinkin, jos sä oot niin kuin, ollut hereillä, niin kuin monta päivää putkeen, niin sit sä oot... Joo, siis mun silmät oli tämmöset. Paljon niin kuin herkempi ja alttiimpi tommosia. Mulla oli tälleen silmät. Ne oli kuin lautaset. Mä tulin ja mä, siis mun sen aikainen partneri ja sitten Matti, joka asui samassa kämpässä vaimonsa kanssa, niin ne oli ihan ihmeessä ja kun säikähti, kun ne näki mut. Mitä sulle on käynyt? Missä sä oot ollut? Ja mä yritin saada sua kiinni ja mä heitin kato kännykän roskikseen junassa. Sen takia, että mua ei pystytä seurata. Joo, mutta se oli semmoinen kokemus, ja siitä kokemuksesta niin tuohtuneena niin en lähtenyt enkä jatkanut Aurorassa nukkumisen jälkeen. Mä olin 2 viikkoa Aurorassa nukkumassa, ja ne antoi mulle psykoosilääkettä, niin mä en käyttänyt sitä lääkettä ollenkaan. Niin se jäi hoitamatta. Mä vasta hoidin tässä viimeisenä 3 vuotena tässä näin nyt tästä taaksepäin. Aloitin 2016, niin aloitin hoidon ja saatiin tämä psykoosikuri. Ja mulla oli vielä tässä muslimiaikoinakin tullut näitä tämmöisiä paniikkihäiriöjä kautta niin kuin raivokohtauksia ja semmoisia niin kuin hallusinaatioita ja kuulemisia. Ja nyt tämä tulee siihen avainkysymykseen, että mikä oli se, mikä mulle puhu ääniä korvaa. Mä tiesin niin kuin saman tien, että ne on jinnit. Mm. Eli jinnit on semmoisia, mitkä monesti niin kuin ihmiset luulee, että ne kokee vaikka unihalvauksia tai lääketiede sanoo, että se on unihalvaus, mutta se on monesti jinnit, jotka tulee kiusaamaan yöllä. Ja mä oon itse kokenut sen kohtaamisen ihan siis silleen käsin kosketeltavasti. Siis silleen, niin kuin jinnin. Mä niin kuin näen sen jinnin, kun se tulee mulle unessa. Minkä näköinen jinni on? No, se oli semmoinen niin kuin pelottava, hirviön näköinen tyyppi. Siis semmoinen, niin kuin, en mä osaa sanoa. Jos piirtäisin, mä piirtäisin varmaan semmoisen hahmon vaan. Että semmoinen niin kuin hahmo. Ja se liittyy seksuaalisuuteen. Okay. Eli se oli vaan niin sanotusti häiritsevä tyyppi, joka on joko ihastunut minuun tai mun vaimoon ja yrittää estää avioliiton toimimista. Okay. Mulla on ollut unihalvauksia, mutta mä en niin kuin muista niistä. Mä muistan sen, että mulla on vaikeat hengittää ja tuntuu ihan niin kuin kuolis. Joo, se on se. Se tulee päälle. Ja sit mä en muista vaan nähneeni ketään. Niin kuin silleen... Ei siinä näy, siinä ei näy, siinä ei näy. Et mä näin kerran unen, missä oli, niin kuin se jinni tuli silleen, niin kuin tekemään semmoista juttua, mitä mä puhun tässä. en voi kertoa. Joo, se on ihan mutta hyvä vaihtoehto niin, kaikki asiat. Mutta ne kohtaamiset, mitkä on ollut tämmöisiä unihalvaustyyppisiä, eikä unia, niin niissä ne on semmoisia, että se tulee just päälle
pitää susta niin kuin sille, että sä et saa henkeä, sä et pysty liikkumaan, sä, sä tiedät, sä oot niin kuin puoli hereillä periaatteessa. Joo, ja sitten mitä enemmän sä yrität liikkua, sitä vaikeammaksi se hengitys enää tulee. Et periaatteessa paras asia, mitä siinä tehdään, on vain niin kuin rentouttaa ja niin kuin vähän niin kuin mennä takaisin uneen. Mm-hmm. Että se on niin kuin auttanut mua. Joo, joo, kyllä, kyllä. Mutta noihin löytyy myöskin tota, niin, niin, avut. Rukialla pystyy saada toi haltu, että mä tein rukian yhden pakistanilaisen veljen avulla, joka on imaamina tuossa pakistanilaisessa moskeassa Itäkeskuksessa. Mm. Niin hän on tässä ekspertti ja tota, hän auttoi mua ja mun vaimoa ja auttoi muutamia muitakin veljiä tuossa noin. Mm. Mulla on vähän silleen, niin kuin mä seuraan sellaista tyyppiä itse. Tai siis se itse niin usko siihen, että tämä Weezy ei ole mitään. Niin, ja enemmänkin, että Jin, niin kuin Jin on henki niille, jotka ei tiedä. Henki, tuollaiset riivaukset. Hän ei itse usko niihin, että se sanoi, että se on enemmänkin se on enemmänkin psykologinen oire, mitä me ei ehkä ymmärretä täysin nytten. Okay. Mutta hän on itse sitä mieltä, että on itse mufti. Mutta tämä on ehkä enemmän semmoinen minority opinion. Mutta mä pidän itse niinku auki. Mielenkiintoista näin. Mä haluan aina oppia. No mä voin sen voin kertoa omasta kokemuksesta, että mä oon tappanut Jimmy. Okei. Okay. Millaista se oli? Se oli sellainen, että mä opin yhden ranskalaisen tota, niin, imamin, joka on eksorsisti, joka tekee näitä rukia. Niin hänen video YouTubessa oli sellainen, että hän sanoi, että jos te joudutte siihen tilanteeseen, niin herättäkää ittenne unesta ja kutsukaa tämä Jinni uudestaan. Mm. Ja kun te menette uudestaan takaisin uneen, niin se tulee sinun tultava teidän luokse, koska jos te kutsutte Jinniä, niin sinun on pakottava tarve tulla uudestaan. Alright. Ja näin kävi. Tuliko se, niin se tuli uudestaan, se tuli taas uudestaan siihen päälle, kun olin just menossa uneen. Mm. Mä nappasin sitä kädestä kiinni ja rupesin aiotulla kurssiin lukemaan. Mm. Niin se pihis pois ja mä haistin Rikin. Mm. Rikiltä haisi. Okay. Ja kuului vaan psss. Ja tää on se, sen jälkeen ei ollut mitään ongelmaa. Ei ollut, meillä avioliitossa on ollut sen jälkeen, niin kuin, ei ollut enää tämmöisiä häiriötekijöitä, että niin kuin mua öisin herätellään. Ja... Mutta tämä psykoosi, mennään vielä takaisin tähän psykoosiin, niin kuin loppu tota niin, kaneesiin, mikä on, kaneettiin, loppukaneettina, niin tota, lääketiede tuli sitten avuksi. Eli mulla oli nämä dikkarit, mitä mä tein tässä, niin kuin tämän, mä oon kuullut tämmöiseen tota, niin sufitarikaan nimeltään Kadri. Okei, hei, avataan vähän näitä termejä, koska meillä saattaa olla henkilöitä, jotka katsoivat. Että aina kun me sanottiin profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam, niin mitä tämä sallallahu alaihi wasallam tarkoittaa? Rauha hänen sielulleen. Joo, eli muslimeina meitä on velvoitettu, ei velvoitettu, mutta kehotettu enemmänkin. Niin, niin kuin... siis se on vähän silleen semmoinen niin kuin hyvä adab. Eli niin, hyvä käytöstapa. Hyvä käytöstapa, että tota niin... niin... me muistetaan profeetta aina siunaamalla häntä ja hänen perhettään ja seuraajiaan. Yep. Ja tota niin, sahabi, sä sanoit sahabi, mitä se tarkoittaa? Se on seuraaja. Niin, profeet on niin kuin seuraaja. Ja sit on, niitä on monia määritelmiä, mutta ehkä laajin määritelmä on, joka on nähnyt ja uskonut häneen. Kyllä, kyllä. Ja sitten, mitä muuta me ollaan käytetty? Jinni, henkiolento. Henkiolento, joo. Shaitaan. Saatana. Jep, ja... Ja. Zikir on Jumalan muisteleminen. Joo, ja siihen kuuluu semmoinen verbaalinen aspekti myös. Kyllä, kyllä. Sanoa vaikka, että monesti kuullaan Allahu Akbar, niin se on tietynlainen zikir, mitä ehkä, mikä on ehkä saanut negatiivisen konnotaation tiettyjen ihmisryhmän takia. Kyllä, kyllä. Mutta se tarkoittaa, että ylistetään Jumalaa, että Jumala on suurin ja kyllä, mahtavin kyllä, ja korkein kyllä. Ja mitä kaikkea siihen liittyy. Siihen kyllä, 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 kyllä. Mitä muuta? Zikir? Oliko meillä mitään muuta? Ei, mä uskon. Mutta jos sä käytät jotain, niin sano ihmeessä. Tämä on moni ihmisiä, jotka ei varmaan tiedä. Semmoinen tota, niin, suuri Jumalan miehiä, suuria Jumalan miehiä tuossa historian aikana historiassa muslimien parissa, niin on ollut semmoinen kuin Abdul Qadir Geilani, Rahimahullah. Ja, tota, eli Rahimahullah tarkoittaa myöskin, että rauha alkaa hänelle. Niin, tota, hänen tota, niin, tarika, joka tarika tarkoittaa suomeksi tota, niin, tietä, hänen tiensä tähän päivään asti, niin mä kuulun semmoiseen Golden Chainiin, eli kultaiseen silsilään, eli kultaiseen ketjuun. Kultaiseen ketjuun, tota, niin, niin, jossa harjoitetaan tämmöistä äänekästä, todella äänekästä digriä. Mm. Eli se on ihan semmoista, niin kuin se on sotilassoturi digr, ja se on saatu Alin kautta päästetty tähän päivään.
tästä Tarikasta sen verran, että mä aloitin sitä siinä 2015-2014 aikana, löysin nämä veljet vähän niin kuin vahingossa. Ja niiden avulla mä sain itteni balanssiin tiettyyn pisteeseen saakka, kunnes mä tein niin paljon digrejä kuitenkin muutenkin omasta takaa, eli mä vähän tein salassa liikaa. Ja se mun psykoosi, se aina keväisin ylty. Eli mä en ole sitä hoidattanut sitä sairautta, mun hermostoa ei ollut kunnossa. Ja sitten kun mä tein paljon digrejä, niin ne vielä boostas sitä. Että mä olin ihan semmoinen, niin kuin mä olin kuin soturi, mulla oli turbaani päässä ja hamis päällä, eli tämmöinen kaapu päällä. Ja mä olin kotona ja mä tein jihadia yksinään. Mä luin 4-3 tuntia päivässä Koraniin ja 3 tuntia yörukouksiin ja semmoista niin kuin tosi... Semmoinen tietynlainen bootcamp, mitä sanotaan. Semmoisen, että sä oot menossa niin kuin ottaa matsia itseskaan ja sä niin kuin treenaat itses jatkuvasti. Ja naapurit on huumeiden käyttäjiä kautta hiljaisia tyyppejä, jotka just ei kuulu mitään ääntä, paitsi sitten kerran, tämä mun pakko mainita, mä kerran kuulin alakerrasta, me asuttiin silloin nuorisohotelli semmoisessa systeemissä luhtitaloissa, niin alakerrassa semmoinen hiljainen kaveri, josta ei koskaan kuulu yhtään mitään, mä olin silleen, niin kuin, mitä se tekee siellä, niin kuin, että kun mä kuulen kaiken, ne on semmoisia paperitaloja, ja se yhtäkkiä huusi, Allah! Sitten mä olin vaan silleen, kun mä olin niin paljon äänekkäästi sieltä, että niin kuin tehnyt niitä mun juttuja, niin mä itkin, mä olin se, että auta Jumala tuota veljeä, koska se on ihan pulassa, että se niin kuin huusi sua kerrankin. Mm. Ja sitten siinä viereisessä niin kaveri ampui ilmapistoolilla mua kohti seinään ilmakiväärillä, kun mä luin Koraniin ääneen. No mulla oli semmoinen fiilis, että meni musta läpi. Mutta ei se tullut läpi seinän, mutta mulla oli semmoinen fiilis, että musta olisi mennyt läpi silleen, että mä tunsin vaan semmoisen niin kuin vihan, ihmisen vihan mua kohtaan. Sanoitko se sitten? Perkele on hiljaa tai jotain. Minä? Eikö siis se? Ei. No kyllä se jotain siellä mölisi, mutta en mä välittänyt. Mutta se oli semmoista tiukkaa aikaa, että me elettiin tosiaan niin kuin nuorten ihmisten, syrjäytyneiden nuorten ihmisten parissa ja siellä koetettiin harjoittaa uskontoa ja se oli aika surullista nähdä sit, niin kuin, joka ikinen perjantai oli aina hirveät bileet jossain kämpissä ja sitten aina kaikilla oli niinku jotenkin tiedätkö, semmoista likasta ja sottasta ja semmoista niinku hoitamatonta elämäntyyliä, että kaikilla oli kämpät ihan niinku näytti semmoisen haisee ja siis semmoista vaan, että ihmiset ei niinku välitä ollenkaan enää, että ne on jo menettänyt sen kontaktin semmoiseen normaaliin. Sitä kutsutaan englanniksi ehkä dignity, on mennyt siinä pois. Siinä on sulle enää mitään sellaista kunniaa itseäsi kohtaa tietyllä tavalla. Että se on Mutta mä en halua kuulostaa siitä, että mä niinku dissaisin. Se on vaan mielen tila, että jos sä et niinku koe, että sun pitäisi pukeutua hyvin. Jos sä et koe, että sun pitäisi käydä suihkussa. Jos sä et koe, että sun pitäisi ryhdistäytyä. Niin siitä lähtee se touchi pois. Ja sit sua ei enää niinku kiinnosta. Se on vähän niin kuin... Niin kuin muslimina ehkä se, että jos sä et käy suihkus, tee wuduu, jos sä, tiedätkö, nämä on näitä rituaaleja, jotka niin kuin valmistaa meitä siihen, että me ryhdistäytytään, tiedätkö, siihen rukousta varten, tiedätkö. Että kyllähän Jumala olisi voinut sanoa vaan, että hei, rukoilkaa vaan, ettei tarvitse mitään niin kuin pesetä ja niin edelleen. Mutta on ehkä sellaisia, että you dignify yourself, että sä arvostat itseäsi, niin kuin ryhdistäytyt tietyllä tavalla. Kyllä, mutta jatketaan seuraavassa. Tuossa on minuutti, niin voit jatkaa suoraan. Nopeasti. Okay. Ja niin pikaisesti tämä loppu vaan, että mihin tämä päättyi, niin lääketiede tuli avuksi. Ja niin sen lääketieteen kautta niin nämä digrit ja nämä tämmöiset niin kuin harmonisoivat elämäntavat, ne yhdessä teki sen lääketieteen kanssa sen, että musta poistettiin kaikki se semmoinen. Musta on tullut paljon enemmän rauhallinen, semmoinen seesteinen ja sillä tavalla, että mä jaksan asioita enemmän, mulla on kärsivällisyyttä enemmän kuin aikaisemmin, mä en hiilly heti saman tien asioista. Se on just tämä yhteistyö sillä, että koko ajan muistelee Allahia ja tekee semmoisia asioita, missä pitää harjoittaa kärsivällisyyttä.